esilaskijoiden kartin tämän U16-ikäluokan osalta. Kiitos kaikille esilaskijoille. Tämän jälkeen ihan pieni tauko, päästään siis itse kilpailun kimppuun. Ja kyseessähän on siis Audi Alpine Ski Tourin pujottelukilpailu tänään sunnuntaina täällä Nuuksion Swing Hillissä. Ja kaiken informaation viikonlopun ja tämän päivän osaltahan löytyy osoitteesta www.audialpineskitour.fi. Omassa esilaskussaan ja Mikko Mäntylä tällä hetkellä radan yläosassa omassa esilaskussaan ja Mikon jälkeen heti radalle hyökkää omaan esilaskuunsa Kaisu-Maria Jaakkola. Ja näin Mikko Mäntylä omassa esilaskussaan maaliin. Ja viimeinen. Omassa esilaskussa ja mennään siis Audi Alpine Ski Tourin pujottelun toista ratkaisevaa kierrosta ja hetken kuluttua itse siis kilpailu naiset 16 ja sen jälkeen miehet 16. Kiitos Mikko omasta esilaskussaan. Pieni tauko ja päästään heti pyöräyttämään siis itse toinen ratkaiseva kierros Audi Alpine Ski Tourin pujottelun osalta tänään sunnuntaina Espoon Chamonixissa. Keli on mitä mainioin alkukevään osalta. Nyt ne kannattaa ne peilit ja aurinkolasit ottaa taskun pohjalle.